eilen illalla ajettiin tänne, me ollaan nyt niinku Osviitsi, missä lähellä tota Auschwitzia ja tämmöseen veikeeseen, löytyy tämmönen veikeen pyramidimallinen hotelli. Ja vaikkei ehkä uskoiskaan, niin siellä on semmonen egyptiläinen teema tuolla sisällä. Tässä on jotain wellnessia ja vähän jotain kulttihommaulostakin syys niinku eheytymisjuttua, mutta meidän oli tarkoitus vaan tulla nukkumaan, että oli ihan hauskan näköinen. Sen makso kahdelta hengeltä yksi yö. Vielä huoneesta kuvaa video, mutta ja Auschwitz on tarkoitus mennä. Mä olin vähän typerä, kun en etukäteen riittävän ajoissa sitä lippua hommannut, niin katsotaan pääseekö sinne mihinkään, mutta siellähän se pysyy kyllä. Mutta nyt on semmoinen ongelma, että niin kuin eilen siinä ajonlähtöön liittyen, niin oli sitä akkuongelmaa ja sitten todennäköisesti apuviranon yhteydessä paloi yksi sulake. Onneksi se paloi nyt meidän autosta, tai nyt oletus on, että se on sulake, ja eikä siitä apuvirta antavasta autosta. Vaikka kaikki tehtiin ohjekirjan mukaan, niin voi olla, että siellä pääsi joku räpsähtämään. Mutta parempi niinpä, että se meidän autosta kuin siitä, mikä antoi sitä apuvirtaa, koska siinä on aina olemassa pienet riskit. Paitsi kun 97 Corollalla antaa apuvirtaa, niin siitä ei voi mikään kärvähtää. Täältä löytyi peräkontista vielä ohjekirjan mukaan yksi sulake boksi. Tänne kun mä kurkkasin, niin tää onkin aika hiekkainen. Se on todennäköisesti jompikumpi tai joku noista vitosen sulakkeista. Mä niitä ostin lisää. Mä tosta varmistan nyt tästä käsikirjasta sitten täältä, että mikä se sulake oli. Ja mä toivon, että se on toi sulake. Elikkä muuten kaikki toimii. Niinku vakkari toimii ja kaikki toimii, mutta mittaristossa ei näy yhtään mitään. Ei siis yhtään mitään. Ajonopeus oli GPS tai ton Google Mapsi kautta sain nopeuden ja ei mitään kierroslukua, moottorin lämpötilaa, ei mitään näytä toi mittari, mutta 300 kilometriä tuli niin, että heilahti, että kai se vielä se vajaa 2000 menee tarvittaessa, mutta mä rupeen etsimään tosta, että missä se on ja katsotaan sitten, että onko se. Ja tosiaan tuolta se näyttää, tästä se pystytään katsomaan ja tuo 13, eli oikea reuna ja neljäs paikka. Tuo on näköjään tyhjä ja sitten neljäs paikka ja 5 amperin sulake se pitäisi olla. Niin otetaan se näillä virallisilla sulakepihdeillä irti. Päällisin puolin siinä ei oo kyllä, tai tuolta kun kattoo, niin näyttäisi, että se ei oo palannut. Mutta mä nyt vaihan siihen sulakkeen ja katsotaan kuinka käy. Tättärää! Niin vaan meille tuli kuulkaas mittarista toimintaa. Olipa mahtava homma. Mä sitä vähän epäilin, että kun luulisin, että jos niinku ajotietokone olisi ottanut kipiä, niin se ei käynnistys ollenkaan koko laite. Ja sitten varsinkin kun se vakkari toimi siinä kumminkin, niin, ja kaikki siellä niinku taustalla, vaikka näytössä ei mitään näkynyt, niin mä en ollut siitä kauhean huolestunut. Toki yleensähän jos jotakin ongelmaa ilmenee, niin ei kannattaisi ajaa esimerkiksi 300 kilometriä, mutta kun meillä esimerkiksi se turbon kanssa on ollut ongelmaa ja sillä on ajettu jo 1000 kilometriä, niin ja se tosiaan ei, nyt eilen kun ajoin 95, niin ei ollut mitään ongelmaa, ei tehot hävinnyt missään vaiheessa mäkiin eikä mihinkään. Mut jes, tää oli tällainen, aina on jotakin pientä hässäkkää, nyt vaan täytyy sitten toivoa, ettei olisi enempää ja päästään. Meillä on vielä tosiaan se vajaa 2000 kilsaa ajettavana, niin kaiken olisi hyvä toimia. Mutta nyt päästiin tämmöisellä ratkaisulla. Jes, kiva. Jatketaan.
niitä on. Siinä on Auschwitzin muureja ja vartiotorneja näkyy tuolla kanssa. Ja katsotaan pääsenkö mä tonne sisäpuolelle ollenkaan. Mulla ei tosiaan ole mitään varattua käyntiä. Mutta aika paljon väkeähän täällä näyttäisi olevan. Eilen mä meinasin jo ottaa slovakian kieliseen kierrokselle osaa, mutta viimeiset paikat meni ihan enää edestä, mutta kohta se selviää. Joo, täälläkin on väkeä kuin pipoa. Ja siinä olisi ollut ranskankielinen kierros alkanut 3 vartin päästä, mutta siinä menee kuitenkin aina muutama tunti ja meillä on 7 tunnin ajo, tai itse enemmänkin, kun täytyy välissä pysähtyä. Ja sitten kun sillä autolla nyt ei viiti ajaa ihan motorivauhtia, niin. Mä veikkaan, että tää pysyy kyllä täällä tää Auschwitz paikallaan vielä. Sitten jos 2 vuoden päästä tullaan uudestaan käymään näissä tällä suunnalla kisoissa, niin sitten hyvissä ajoin varata lippu. Tää meni multa vähän längistä nyt tuo lipun osalta. Että olisi pitänyt vaan varata se heti tuohon aamuun ja hyvissä ajoin jo. Tosiaan noin kierrokset, mitä niinku itse pääsee tekemään, nekin oli kaikki täynnä. Ne olisi alkanut vasta 4 jälkeen. Niin se menee sitten niin myöhäksi tosiaan, ettei ole oikein järkeä. Mutta olen tässä nyt vähän jo päässyt tunnelmaan tuolta aina ulkopuolelta. Ja Sari toi viime vuodelta kirjoja, niin olen mä tästä lukenut. Mutta joskus täytyy tulla sitten ihan kierrokselle katsomaan. Mutta ei se mitään. Joka tapauksessa tästä ohi oltais ajettu ja yövytty jossain tuossa höpötin länsä. Mutta Auschwitz jäi nyt näkemättä sisältäpäin. Tässä on jotakin muistomerkkejä ulkopuolella, mitkä voi vilkaista sillä matkalla, kun kävelee tonne autolle takaisin. Lähdetään painattaan sitten kohti Marienpolia, ei Mariupolia, vaan Marienpolia, missä meidän seuraava hotelli, se on tuolla Liettuan puolella. Jees. Mutta se oli nyt tällainen, ei se mitään haittaa. Täällähän ne pysyy paikalla. Vaikka vesi onkin neste, ei este. Kyllähän toi kierros vähän tympeä olisi ehkä sateessa ollut. Mä kävelen tässä nyt jo jonnekin, missä Sari on parkissa. Ihmettelen tätä infraa täällä. Vähän korjausvelkaa täälläkin on. Mutta tosiaan tälle päivälle on luvattu kyllä hyvä ajo keliä, kun on tätä sadetta ja vähän viileempää. Mutta jatketaan. Tuolla näkyy se Ostarin katto jo. Jostain tästä pitäisi kääntää vasempaan sitten. Näillä on täällä puolessa tämmönen systeemi, että lähettää tekstiviestin, kun tulee varoituksia. Nyt täällä on tämmönen myrskyvaroitus tälle päivälle ja voi olla sähkökatkoja. Ja myrskyaikana niin pitää etsiytyä suojaan. No, kai me autossa ollaan suojassa. Hoppa! Liettuassa oltiin hotellissa yötä. Tää on tämmönen kuin Residencia Grizulo Ratai. Ihan tässä moottoritien varressa. Moottoritie ei kuitenkaan häirinyt nukkumista ja oli ilmastointia. 62 € koiramaksuineen päivineen, ettei ollut paha hinta, niin ihan mukava hotelli. Aika myöhällä tultiin, vähän ennen 1 yöllä päästiin tähän paikkaan ja 600 km ajon jälkeen. Ja nyt olisi sitten se noin 600 tonne Tallinnan satamaan tänään ajettavana. Ja
11 illalla lähtee lauttaa, että kohta pitää lähteä jatkamaan. Mutta vähän pitää päästä juoksemaan, kun koirilla on pitkä päivä tuolla autossa tulossa. No niin, kello on kohta vartti yli 10 illalla. Ollaan tässä Tallinnassa odottamassa, päästään tuonne Megastarin kyytiin. Siellä karakee ja pari tuntia, tai 11 lähtee lautta ja pari tuntia lautalla ja sitten päästään kotiin. Ajettiin sieltä se 600 kilometriä ja Superalkossa pyörähettiin ja tuolla Latvian puolella ostamassa vaan tuli ja sitten ei ostettu mitään alkoholia sieltä, kun sitä saa Suomestakin. Verot Suomeen ja alvi pitää maksaa aina. Mutta kohta on matka takana päin. Nonni, täällä ollaan laivalla. Ei montaa autoa tänne karaken puolelle tullut näköjään. Tällä hetkellä meitä on täällä 3, eikä tänne nyt näytä paluvan ketään muita. Tässä voisi pelata vaikka jalkapalloa tai tehdä pitkiä noutoja koirille. On rauhallista. Ja nyt me mennään sitten puolen tunnin tai parinkymmentä minuutin päästä pitäisi laivan lähteä ja parisen tuntia kestää matka Helsinkiin. Ja hyvin päästiin ylös tuo, tässä on aika jyrkkiä nousuja tänne laivaan, mutta me ollaan kyllä aika jyrkkiä nousuja noustu tuolla vehkeellä. Tässä on tuo litrainen moottori ja sit vähän sitä turbohässäkkää ollut ja aika paljon kaikkea tavaraa tuolla autossa, niin tää ei oo mikään tehopesä. Traktori on täällä tallella ja koti on tallella. Äkkiä koirat vapautiin. Ai niin, siellä on lukossa. Täällä on sen verran jo hämärää yöllä, että nuo ulkovalot syttyy. Siellä on koti ja avetta ja heinä on pitkä. 4,5 tuhatta kilometriä tuli nyt ajettua ja käytyä kattoon kaikenlaista. No niin, koiratkin on ihan intopinkkejä. Nyt mennään nukkumaan, kello on nimittäin 3 yöllä. Moro.